Saturno on ryhmänen kattamaan jääskäinen, joka on täällä 85-86. Naisten keihään loppukilpailu ja turkulainen Jatta-Mari Jääskeläinen Turun urheiluiltainen aloittaa tämän kilpailun. Vauhdinotto keskeytyy tuossa ja hän tuskaileekin siinä hieman ikään kuin manaillen sitten keskeyttää vauhdinoton. Ja keihässä koettiin todella suuri yllätys näissä Kalevan kisoissa. Heidi Nokelainen ei yltänyt loppukilpailuun. Hän jäi karsintaan. Mutta yksi tämän keihäskisan ilman muuta kovimmista ennakkosuosikeista on pois pelistä. Sitten Jääskeläinen viime vuoden SM3 Lappeenrannasta. Siitä keihäs ilmaan. Melko matalanlainen heitto. Ja sinne noin 50 metriä hieman päälle. Ja täällä ovat nuo viivat 50 ja 55 metrissä. Jääskeläinen kehittyi viime vuonna hyvin, paransi omaa ennätystään sinne 5.7-4.7. Kauden avauskisa heti Jyväskylässä tähän kauteen. Startti 1.6. oli tosi hyvä ja nyt karsinnassa 55-metrinen tuli aika helpolla heitolla. Että Jääskeläinen kotikisoissa on varmasti kunnossa. Vähän sähläämistä tuo vauhdin kanssa tuo ensimmäisen heiton osalta ja aika raja meni vähän täpärälle. Toinen heittäjä, Saara Lipsanen, lumminainen, vuonna 2018 heitti ennätyksensä Kalevan kisoissa ja otti sillä hopeaa, 56-66 silloin, nyt ensimmäinen heitto jää alle 50 metrin. 10 loppukilpailija siis mukana, Lipsasen jälkeen Minna Hollanti, Emilia Karelle, Sanne Erkkola, Janette Lepistö, Jenni Kangas, Siiri Elomaa, Julia Valtanen ja Jelena Jaakkola. Heitolla mittaa 49.79. Alkukausi Lipsasella aika haastava, mutta hiljalleen heinäkuussa GS alkoi lentämään sille suhtutuille metriluvuille 52-53 metriä. Minna Hollanti seuraavana heittovuorossa 53 metriä rikkonut tällä kaudella. Nyt heitto jää selvästi alle 50 metrin. Minnalla, joka heitti nimenomaan tuon 50.03 täällä karsinnassa. 19-vuotias heittäjä oli nuorten EM-kisoissa mukana viime kesän. Mutta vielä jää siis siitä karsinnassa heittämästään tuloksesta yli 5 metriä. Tai yli 4, jos ollaan vielä vähän tarkempia. Emilia Karelle, 17-vuotias heittäjä, ennätys syntyi karsinassa 53.14. Tämäkin heitto alle 50 metriä. Ensimmäinen Kalevan kisa hänellä. Ensimmäinen Kalevan kisa viime viikonloppuna Suomen mestari naiset 17 sarjassa. Silloin 100 grammaa kevyemmällä keihäällä 53.35. Täällä tosiaan karsinassa 53.14 ja 5.5 metriä ennätysparannus tällä naisten keihäällä. Ihan hurja karsinta oli nuorella heitteellä. Nyt 48.84. Avaa peli. 48.86. Tuon ikäluokan Suomen ennätys naisten keihällä heitettynä Anni Linnea Alasella 55-24, eli parin metrin päässä. Karel on siitä. Sitten Sanne Erkkola. Hän on kilpaillut tässä kesän aikana sillä tavoin tiiviisti, että on ollut myöskin näissä meidän lähetyksissämme mukana. Viime vuonna oli Kalevan kisojen 9. ja päälle 50 metrin. Ja tällä Sanne nousee sitten kisan kärkipaikalle. Tiistaina oli täällä seuraamassa kansainvälistä yleisurheiluiltaa tällä areenalla yhdessä Jatta-Mari Jääskeläisen kanssa. Ja nyt tosi toimissa ja hänen osaltaan loppukilpailu alkoi ihan kelpotavalla. Turun urheiluliitolla on kovat odotukset varmasti tähän kilpailuun. Jopa kahteen mitallin mahdollisuus. Tuomas Laaksonen tallista on myöskin Erkkola samaten kuin Jääskeläinen. Janette Lepistö. Ennätys tällä kaudella siis 57-78, nyt kuudensissa Kalevan kisoissaan. Parhaimmillaan on ollut siinä nippa-nappa mitalien ulkopuolella. Ja nyt avaus on vaatimaton.
astuu sen yli. Näkyy vahva tuki tuossa kyynärpäässä ja se ehkä selittää tuota heittotaukoa, mikä tuli heinäkuussa, kesäkuussa avauskisassa 57-78. Heinäkuussa ei kilpailuja ja paluu heittoradan päähän karsinnassa. Ja seitsenottelijat valmistautuvat kuulaan. Se alkaa vajaan 20 minuutin kuluttua. Mia Silman siellä näkyy olevan paikalla. Jenni Kangas Keihässä nykyään edustaa Lahden Ahkeraa. Ja Jenni heittää sinne noin 52,5 metriin. Kaksinkertainen Suomen mestari. Mestaruudet 2 ja 3 vuoden takaa. Viime vuonna oli 6. Kuortaneella heitti 57,52. Se on tämän kauden parasta, mutta tällä nousee nyt kärkeen 52,49. Kuortaneella kauden paras kisa Lahdessa 55, muuten tulokset olleet siinä 52 ja 3 metrin tienoilla. Vähän vaihtelua on ollut myöskin kilpailun sisällä, semmoista vähän epävarmaa tekemistä alkukauden aikana Jennille. Siiri Elma, naisten keihäässä 16-vuotias kilpailija ensimmäisessä Kalevan kisoissaan, heitti niin ikään ennätyksensä karsinassa. Monta tällaista omaan tasonsa nähden hyvin karsinassa heittänyttä kilpailijaa tänään mukana. 52-48 karsinassa, mutta menee keihässä verran Lappeen, saadaanko sieltä mittakentältä, kyllä saadaan. Ja saadaan tulos myös Elomaalle. Se vielä vaatii kyllä parannusta aika paljon. 46-80. Eli tuo heitoajoitus ihan tuossa heitossa kohdallaan ja tuki pettää aika paljon. Tosiaan alle 17-vuotisten sarjaan kuuluva heittäjä ja myös iso ennätysparannus karsinnassa. 2,7 metriä parani oma ennätys naisten välineelle. Ja sitten Julia Valtanen. Hopeaa viime vuonna. Ja tämä kausi alkoi hänen osaltaan hyvin vahvasti ja Jyväskylässä heitti sen 57-84, joten ilman muuta Valtanen on yksi näistä mitaliehdokkaista tänään. Kuortaneella heitti päälle 56 metrisen ja aika lailla sinne se on vakiintunut päälle 55 tämän kesän aikana tuo Julian tuloskunto, mutta voisiko olla vielä parempaa luvassa? Aika tasaisesti on tullut sitä 54-56 metriä kisasta toiseen. Yksi vähän heikompi kilpailu mukana, muuten tasaista tekemistä. Valtanen on alle 19-vuotiaiden sarjaan kuuluva ja on edelleen siinä ikäluokassa tämän vuoden maailmantilaston 4. ja Suomen kaikkien näkötilaston 2. siinä sarjassa. Kyllä. Täällä on kasin alkueriä, joten Valtanen siinä hieman joutui odottelemaan. Tämä on ainoana loppukilpailuna käynnissä stadionilla otteluiden lisäksi toki tällä hetkellä. Ja siitä Valtanen vauhtii. Noin se käy. Ja keihäs, se kantaa tuo heitto noin 50 metriä. Vahva heittokäsi Valtasella on, jos vaan jalat pelaa tänään hyvin, niin sitä kautta hän pystyy sitä pitkää heittoa varmaan tavoittelemaan. Tuossa on vähän tuki viipyy ensinnäkin ja tulee aika pitkälle eteen ja tulee ja myöskin pettää aika reippaasti. Kolmanneksi. Mutta käsi käy hyvin. Joo, 50-87. Ja ensimmäistä kierrosta päättää Jelena Jaakkola. Naisten keihään loppukilpailussa. Tulostaso on avauskierroksella vielä kovin vaatimaton. Johdossa Jenni Kangas 52-49. Kakkosena Sanne Erkkola 51-19 ja Julia Valtanen kolmantena 50-87. Kokenut 31-vuotias Jaakkola. Ja nopeasti sieltä toimitsijat saavat napattua tuon alastulojäljen piikin päähän ja sieltä sitten mittaus Jaakkolalle. Äsken kun Valtanen heitti, niin tuli sanottu, että hän on kaikkein aikoin kakkonen alle 19-vuotiaissa, niin tässä on sitten se alle 19-vuotiaiden Suomen ennätysnainen. 12 vuotta sitten 58-89 ja se on edelleen Jelena Jaakkolan ennätys. 51-43 ja kakkoseksi.
Löytyy legendaarinen valmentaja siinä oikealla, Riihalainen. Lippikseltä katselee kisaa. Täällä kelpaa kilpailua seurata. Ja kello 17.15 alkaa sitten miesten 5000 metrin loppukilpailu. Tässä seuraamme siis Areena-lähetyksen aikana hyvin tiiviisti tätä naisten keihäänheittoa ja tietysti otteluansa. Kuvissa taitaa olla naisten keihään esiurheilija Saara Honkakangas. On varmasti Saralle hieno tilanne päästä tässä tällaisen yleisön edessä ja tällaisella areenalla heittämään. Lumea kiskas. Näitä muutaman vuoden ajan Kalevan kisoissa on ollut näitä niin sanottu esilajiurheilijoita kenttälajien puolella ja nuoret pääsee tämmöiseen isoon kisaan mukaan. Toki vain yksi suoritus, mutta joka tapauksessa hieno paikka varmasti heittää. No se hävisi jo toinen heitto. Hän saa useamman heitä, joo. Hieno juttu. No. On siinä vähän niin kuin mukana kilpailussa. Jatta-Mari Jääskeläinen sitten toisella kierroksella. Ensimmäinen oli hieman päälle 50. Tällä tutulla areenalla Jatta nyt heittää kotistadionilla. Karsinta sujui hyvin, kuten Jakke tuossa osuvasti totesi. Muuten tällä kaudella ei ole ihan löytänyt sellaista tasaisuutta. Ja nyt lentää sitten lähes 55 metriin. Jatta-Mari Jääskeläinen siirtyy keihäskilpailussa kärkipaikalle. Tulee aika samanlainen heitto kuin karsinnassa. Ja etukäteen ajatellen, että naisten keihäs on niin sanotusti ympäripyöreä laji, että kuka tämä vie ja ketkä ottaa mitalit. Tällainen 5-5 voi olla kovaa valuuttaa tässä kisassa. 54-78. Ja Jatta-Mari ottaa kärkipaikan. Tuolla aurinkokatsomossa on paljon yleisöä. Lipsanen toista kierrosta. Ensimmäinen jäi alle 50 metrin, toinen heitto tulee yli 50 metriä. Lipsanen tuolla 4-9:lläänkin kilpailussa kuudentena. Tänään keihästä heitetään vastatuuleen. Kohtuu reippaanlainen toi vastatuuli. Sopii kyllä tähän naisten keihääseen, kunhan saa hyvään asentoon. Alle 55 metrin tuloksella ei kyllä naisten keihässä voittoa olla juhlittu. Tarvitaan mennä sen 70-luvulle, taas vaikka keihästyyppi erilainen. Minna Hollanti noin 50 metriin ja alla siellä oli 4.884, joten tämä tuo sitten tuohon sarjaan paremman tuloksen tämä toinen kierros hänen osaltaan. Niin Jarkko totesi tuossa, että tuulee. Joka tapauksessa tuo tuuli on sellainen leppeä kesätuuli. Ei missään tapauksessa ole minkäänlaisia puhureita tänään. No, mutta näyttää siltä, että semmoinen tasaisesti muutaman metrin sekunnissa sopii tosiaan naisten keihääseen. Aika paljon, 4.50 meni silloin. Tämän kauden parhaassa sarjassa 4.30 sillä tasolla ja tosiaan ennätysarjassa 4.50 ja siitä jää semmoinen noin 60 pistettä. Juuso Hassi on tällä hetkellä ennusteen mukaan menossa sinne 7.350 paikkeen. Erkkola joutuu tässä myös hieman odottelemaan kasin alkuerän erää tuossa ja pääsee hetken kuluttua sitten heittämään tällä hienolla stadionilla. Tuossa miesten ottelussahan tilanne on se, että seivästä hypätään keihäs ja Tonni Vitonen ja sen jälkeen vielä jäljellä. Siellä on kärkitaistossa Leo Uusimäki, Petri Ihander, Otto Ylöstalo, Tarmo Savola muun muassa siinä
viiden kärjessä ennusteen mukaan. Huusimäki Hassi taistelee varmasti mestaruudesta, mutta sitten pronssista etukäteen ajatellen tai muutamalla jäljellä, niin taistelee useampi kaveri ja ehkä kolmella nuorella miehellä jopa mahdollisuuksia ensimmäistä kertaa elämässään yli 7000 pisteen. Kyllä. Ja sitten Erkkola ensimmäisellä reilu 5-1. Ja nyt sinne päälle 52 metrin. Erkkola, joka heitti ennätyksensä 55-70 Lahdessa tänä kesänä. Ja hän tosiaan voitti sen Lahden kilpailun tuolla ennätyksellä. 52-37 ja Erkkola nyt ottaa tuon kolmannen paikan tässä vaiheessa kilpailua. Lepistön ensimmäinen epäonnistui. Ja toinenkin menee läpi juoksuksi ja mittaa semmoinen 35 metriä tuolla heitolla. Vaikeuksissa on Jannette Lepistö. Heittää niin sanottu ristiaskel vauhdilla ja kun on käsiongelmaa, niin edellispäivän karsinta saattaa kyllä aika lailla tuntua ja voi olla, että finaali heittäminen aika vaikeaa, niin kuin vähän eka kierroksen perusteella näyttääkin. Kaksinkertainen Suomen mestari Jenni Kangas on kilpailussa kakkosena. Jääskeläinen johtaa 54-78. Pysyy viivan takana ja keihäs kantaa noin 50, tämä heitto noin 54 metriä. Ja siellä isä Hannu hymyilee. Kankaan perheestä täällä on kolme urheilijaa Kalevan kisoissa, Hannu jälkikasvua. Emilia Puulassa ja Eetu aloitti kymppiottelun, mutta se jäi kesken ja nyt sitten Jenni heittää keihäs. Jatkaa kisassa edelleen kakkosena 54-11. Siiri Elomaa 46-80. Näin on peli avattu aikuisten sarjoissa Kalevan kisoissa. Elomaan toinen on jo lähempänä 50 metriä, joten ne parantaa. Elomaa tosiaan näitä karsinan suuria onnistujia. Kahdeksanneksi, eli tässä vaiheessa menossa viimeisenä kolmelle viimeiselle kierrokselle. Tyylikäs hiuslaite on Julia Valtasella päässään, kun hän säntää tuossa ouhdinottoon toisella kierroksella. Ja sellaisen vajaan 50 metrisen tässä heitti. Jatkaa edelleen kisaa viidennellä sijalla ja hieman on tuollainen apea tällä hetkellä Julia Valtasen kilpailuilme. Eikä tuloksetkaan kyllä tässä häntä varmasti miellytä. Toisen kierroksen päättää Jelena Jaakkola. Ensimmäinen Kalevan kisojen loppukilpailu hänellä vuonna 2006. Olesti ottanut kisoista pronssia ja nyt heittää sinne noin 52 metriin. Saattaa jopa parantaa omaa tulostaan 51-43 hänellä alla. Ja Erkkolalla, joka on kolmantena, on tulostaulussa 52-37. 51-74 parantaa, mutta sijoitus ei paranna. Kokeneena heittäjänä heittää aika matalaan kulmaan hyvin eteenpäin tuota heittoa. Ja semmoiseen tähän vastatustasolla on niissä lajeissa. Otetaan Jannette Lepistön heitto tähän väliin. Ja
Lepistöllä ei siis ole vielä tulosta tässä kisassa. Nyt sieltä sitä tulosta pitäisi tulla, mutta ei tule, ei sitten millään. Ja tämä oli sitten aivan pannukakku nyt Janeten osalta tämä kisa. Niin, Teuvalta Jukka Hakala kysyi useitakin kysymyksiä, mutta nyt samaan aikaan kun tuo ottelun kuula käynnissä, niin mihin kohtaan tämä mittakeppi laitetaan kuulan aiheuttamassa kraatteripölläyksessä? Ja sen jälkeen tuli paljon muitakin kysymyksiä tähän mittaukseen ja sen vaikeuteen liittyen. Otetaan vastauskohtaa. Jenni Kangas keihässä kolmatta kierrosta kilpailussa kakkosena 54-11. Ei parana tällä kolmannella kierroksellakaan. Kangas oli vaikeuksissa karsinnassa. Siellä vaatimaton tulos hänelle ja nyt kilpailussa 54-11. Niin siihen kuulan mittaukseen liittyen, niin siihen kraaterin lähimpänä sitä työntörinkkiä olevaan etureunaan niin sanotusti. Kuinka tarkasti semmoinen, mutta sitä löytyy noin rehellä? No kyllä se löytyy aika tarkasti. Joskus kun työnnetään nurmikolle ja esimerkiksi vesisateella, niin se tekee aika ison kraaterin ja kuula uppoaa sinne aika syvälle, varsinkin miesten kuula, niin siinä saattaa tulla joskus virheitä ja varsinkin silloin, kun on oikein kova nurmikko ja se pomppaa vähän niin kuin taaksepäin se kuula, niin semmoisiakin on nähty joskus. Ja tässä oli myöskin sitten osuvasti juuri tämä Elomaan heitto, kun Jukka jatkoi vielä, että heittovälineiden alastulokohdat ovat muutenkin arvotuksia vaikka kiekossa ja keihässäkin, joten jos haluaa vetää kotiinpäin, se onnistuneen, vaikka videoitakin on. Sen takia keihäsmalleja muutettiin 90-luvulla, että saataisiin aina kärki edellä ja sitä kautta varma merkki se, että se lähin merkki sitä heittoviivaan nähden. Mutta kiekon heitossa pitää olla kyllä erityisen tarkkana. Moukarista jää kyllä selkeät jäljet. Et ehkä kiekko on se haastavin. Joo, ja näitä oli kysymyksiä oli vielä paljon lisääkin tuossa, mutta jätetään niin, jos meillä aikaa on jossain vaiheessa ottaa näitä. Mutta siellä pitää tuolla kilpailu suorituspaikalla näiden toimitsijoiden tosiaan niin kuin olla todella tarkkana, että siinä ei saa herpaantua yhtään. Joo, ja iso hatunnosto kaikille vapaaehtoisille toimitsijoille, jotka täälläkin kisoissa ja ympäri Suomeen koko kesän vaikka yleisulkisoissa toimitsevat. Kyllä, kiitos. Joo, te mahdollistatte tämäkin kisat. On ilman muuta yksi meidän kärki yleisurheilijoitamme. Voitti Universiaadit 6209 pinnaa. Ja Jelena Jaakkola päättää kolmannen kierroksen keihäspaikalla. Ja sieltä hän lentää tuo keihäs hyville mitoille. Ja Jaakkolalla oli 51-74 alla ja tämä nousujohteinen sarja, se vaan jatkuu Jaakkolalla. 53-63 nousee kilpailussa kolmannelle sijalle. Hyvin lähelle kauden parasta ja osaa todella heittää tuohon vastatuuleen niin kuin, semmoista niin kuin matalaa, tosi tehokkaasti eteenpäin liikkuvaa heittoa. Viskaa ruuskasta. Vähän ruuskas tyyppisesti, joo. Jos huomenna tuulee näin, niin Antti ainakin tietää, että minkälainen heitto sieltä pitää tarjoilla ilmoille. Mitä ne olikaan? Antti taisi itse määritellä joskus myyrän. Taisin tuollaisen mahdollisen kilpailukuplan. No, en mä osaa kuplasta sanoa, mutta kyllä myöskin tuolla käydään aika paljon keskenään keskustelua ottelijakavereiden kanssa, että niillä tauoilla yritetään pitää vähän ajatuksia jopa pois siitä ottelemisesta hetken aikaa. Täällä Suomen mestaruuden vuonna 1994 ottanut Jerkko Pidni. Oliko lämmin silloin? Tutulla areenalla. Mitä muistoja niistä? No kivoja muistoja tietysti. Silloin ei oteltu Kalevan kisoissa, vaan oli EM-kisavuosi, jonka takia oteltiin jo aikaisemmin keväällä Suomen mestaruuksista. Ja kausi lähti hyvin liikkeelle yli 7600 sarjalla silloin. Ja sillä irtos mestaruus. Hyvät muistot kaiken kaikkiaan. Aina on kiva aloittaa kausi. Vähän jännittyneestä tilanteesta, että miten se oikeasti kulkee. Ja silloin lähti kausi hyvin liikkeelle. Ja se loppujen lopuksi tosi sitten kesän aikana 7843 pisteen tuloksen. Eli uran parhaan tuloksen. Oli paras kesä minulle. Kyllä, hopea otti Pekka Lahtinen silloin ja bronssia Sebastian Siukon. Näin oli. Terveisiä vaan miehille. Naisten keihästä neljättä kierrosta Jelena Jaakkola kilpailussa kolmantena 53-63 tuloksella ja tällä neljännen kierroksen heitolla hän ei paranna. Johdossa siis Jattamari Jääskeläinen 54-78, Jenni Kangas kakkosena ja kolmantena Jaakkola. Näin. Ja siinä tuli
San Erkkola kilpailussa neljäntenä. Kolmanteen sijaan vaaditaan Jaakkola 53-63. Ja nyt keppi lentää mukavan näköisesti. Näinkö tässä tilanne muuttuisi? Erkkolan heiton mittaa edelleen odotellaan. Tällä kaudella 55 rapiat 53-71. Erkkola nousee kolmanneksi. Sanoin, että Turun Urheiluliitossa on varmasti kovia odotuksia, niin nyt siellä on kaksi naista mitalipalilla ja Tuomas Laaksosen suojattaja molemmat. Tuomas antaa siinä ohjeita viimeiselle kierrokselle. Ja näin on Jelena Jaakkola sysätty neljännelle sijalle. Viides heittokierros on siis käynnissä. Jaakkola on neljäntenä. 53-71 Erkkola heitti hetki sitten, ne niukasti pysyy viivan takana, mutta tuossa kyllä tuo keihään vauhti, se ikään kuin kuoli tuossa matkan aikana. Se oli hyvä esimerkki nyt, kun ne on lähtenyt todella hyvään asentoon kohtuullisen matalina heittona, nyt sitten kärki karkasi ja se kyllä söi metrit sitten rajusti. Kyllä, ja siinä siirsi vähän merkkiä taaksepäin Jaakkola saman tien. 8 senttiä hän on perässä Erkkola. Jenni Kangas potentiaalia on vaikka mihin. Arvokisatkin ovat tulleet hänelle tutuiksi. 54-11 on kilpailussa kakkosena. Johtotulokseen vaaditaan se 54-78. Ja kyllähän se tekisi kaikille hyvää ja varmaan siitä ennen kaikkea kilpailijat itse toivovat, että se voittotulos olisi pidempi kuin 55-metrinen. Kangas. Ja nyt se tulee. Nyt tulee yli 55 metriä ja ihan reippaasti vihdoin täällä Turussa Kangas onnistuu heittämään kelpo heiton. Karsinnoissa oli vaikeuksia. 4 ensimmäistä heittoa tässä kilpailussa. Eivät nekään häntä ihan hirveästi ilahduttaneet, mutta nyt sitten viidennellä kierroksella 56-16 ja kilpailu jo. Nyt tuo tuki pitää jo paremmin, vaikka se vähän päkiä voittoisesti vieläkin tulee alas, niin loppu ei ihan pyörä paikallaan, vaan heitto liikkuu kunnolla eteenpäin. Ja se näkyy kyllä heti metreissä. Sitten Jatta-Mari Jääskeläinen, hän on nyt kakkosena. Päättää tämän heittokierroksen vauhdikkaasti. Keihäs ilmaan, mutta se lentää tuolta vasemmalta leveäksi sektorista. Menee aika reippaasti leveäksi, mutta aika pitkä sinällään, hyvin tehoja tuossa heitossa, semmoinen 56 metrin heitto. Haastava laji juosta sillä täysillä, mutta ottelijalla on tapana yrittää jatkaa ottelua niin pitkään kuin vaan suinkin on mahdollista. Toivottavasti Mia nähdään kakkosen viivalla. Siiri Elomaa. Heittää ja heittää kyllä nyt pitkälle. Siiri Elomaa kiskaisee viimeisellä kuudennella kierroksella nyt sellaisen heiton, jota on syytä mitata. Ja sen mittahan kiinnostaa paljon muitakin urheilijoita. Elomaa on tosiaan vasta 16-vuotias heittäjä ensimmäisissä Kalevan kisoissaan. Tämä näyttää kyllä ennätysheitolta Elomaalle. Ja kun nyt tulos lyödään tauluun, se on 54-47, nousee kolmanneksi, jestas sentään. Ja nousee omassa ikäluokassaan kaikkien aikojen kakkoseksi alle 17-vuotiaiden sarjassa. Ja ennätys tänne tullessa 49-70 ja nyt yli 5-4. Sitten Saara Lipsanen tällä kaudella ei ole päälle 54 metrin heittänyt. Mutta, no niin, tämähän syttyy tämä kilpailu oikein kunnon liekkiin tässä viimeisellä kierroksella. Saara Lipsanen päälle 55 metrin heittoja. Tämä on kyllä todella kova heitto nyt. Ylivoimaisesti kauden paras heitto Lipsaselta. 55-77 ja nyt käy niin, että Lipsanen nousee peräti kakkossijalle. No, nähdään, onko tänään Lipsasilla sisaruksilla kahden mitalin päivä.
Kovia tulosparannuksia viimeiselle kierrokselle. San Erkkola on nyt kilpailussa viidentenä. Ja hänen viimeinen heittonsa mitaliin vaaditaan Jääskeläisen 54-78. Ja mitäs täällä nyt tapahtuu? Viimeisellä kierroksella aivan käsittämättömiä parannuksia heittoihin. Sanne Erkkola, ennätys 55-70. Se kirjataan kohta aivan uusiksi. Kilpailija toisensa jälkeen. Aika lailla tahmaisesti alkanut naisten keihäskilpailu 57.04, parimetrin ennätysparannus Kalevan kisojen finaalin viimeiselle kierrokselle ja johtopaikka. Vaikka näyttää, että heittopyöräntää vähän tuen ohikin, mutta se tuki kuitenkin pitää, hän saa siitä hyödyn ja todella sujuva heitto ja oikeaan paikkaan ennätysheitto. Ja tilanne on nyt se, että kärjessä Erkkola, sitten Kangas ja kolmantena on Lipsanen. Jelena Jaakkola on kuudentena. Lipsanen siis 55-77 pitää kolmatta sijaa hallussaan. Ja vielä hetki sitten johtanut Jatta-Mari Jääskeläinen on neljäntenä kilpailussa. Ja Jaakkola hetken aikaa ikään kuin polkee tuossa paikallaan. Sitten vauhtii keihäs taakse ja heitto. Se on matala heitto ja se kantaa myös pitkälle, se kantaa päälle 55 metriin. No niin, näistä kuuluu. Nyt on kunnon kilpailu. Hienoa, koska nyt tämä tietää sitä. Katsotaan nyt, 55.77 on Lipsasella ja nyt mitataan sitten Jelena Jaakkolan tulos. Se on 55.89. Jaakkola nousi nyt kolmannelle sijalle. Yli 2 metrin parannus tämän kauden parhaaseen. Hurja viimeinen kierros. Kyllä, ja Jatta-Mari Jääskeläinen on pudotettu viidenneksi ja seuraavana heittävä Kangas on toisen. Pitäisikö hei semmoinen sopimus tehdä, että heitetään vaikka 7. kierros, jos tätä tahtia paranee tämä kilpailu. Jenni Kankaalla on vielä viimeinen heitto käyttämättä. Mieli on rentona ja nyt katse tiukkana. Kangas kilpailussa kakkosena, 56-16. Johto siis Sanne Erkkolalla ennätyksellä 57-04. Siitä Kankaan viimeinen ilmoille. Kangas ei onnistu viimeisellään parantamaan. Ja tässä on vielä yksi heittäjä jäljellä 6. kierroksella. Kangas ottaa mitalin, mutta onko se hopeaa, sillä yksi heittäjä on jäljellä ja Sanne Erkkola on tällä hetkellä kaksin käsin kiinni Suomen mestaruudessa ja hänen seurakaverinsa, Erkkolan seurakaveri, hyvä ystävä Jatta-Mari Jääskeläinen päättää tämän kisan. Hän on pudonnut 5. sijalle tässä kilpailun tiimellyksessä. 54-78 toisella kierroksella. Voittoon riittää siis 57-04. Kangas on kakkosena 56-16 ja kolmantena Jaakkola 55-89. Se tiedetään joka tapauksessa, että nyt tulee uusi mestari. Jääskeläisellä on kyllä potkua, hänellä on lähtönopeutta keihässä riittävästi, jos ei lähde liian korkealle vaan. Siitä vauhtiin. Jääskeläinen vauhdissa. Heitto. Se on hyvän näköinen. Se on hyvän näköinen heitto ja päälle 55 metrin, mutta onko se sitten 57.04? Mutta kylläpä oli tiukka vastaus. Jatta-Mari Jääskeläinen pudotettiin hetkeksi 5. sijalle ja on pudottamassa Jelena Jaakkolan pois mitaleilta. Katsotaan nyt se mitta, mitä sieltä tulee. 56-50. Ja Turun Urheiluliiton naiset ottavat kaksoisvoiton. Sanne Erkkola, Jatta-Mari Jääskeläinen ja Jenni Kangas ottaa bronssin. Mutta oli kyllä tämän kesän hienoin naisten keihää viimeinen kierros. Oli. Naiset innostui todella heittämään kauden parhaita ja omia ennätyksiä. Onneksi olkoon sinne naisille ja totta kai myöskin kaksoisvoito Taneelle valmentajalle Tuomas Laaksoselle. Tässä tulos liuska
näitä ennätyksiä syntyi siis viimeisellä kierroksella. Ihan käsittämätön kilpailu. Sanotaan, että jos on semmoinen Hollywood-käsikirjoitus, niin ei oikein ollut vähän niin uskottava. Ei nyt viikalla kierroksella tollaista tapahdu, mutta niin vain tapahtui. Tätä on Kalevan kisat parhaimmillaan, kun kamppaillaan Suomen mestaruudesta. Eilen nähtiin hieno kilpailu vaikka miesten korkeudessa ja tänään niin naisten kehessä. Kyllä, oot muuten Jakke hieronut sitä kristallipalloa, koska kun tämä kilpailu oli alkamassa, niin totesit, että tämä on aika lailla avulla.